Suvi Jaskari Markeesi, kotoisin Nurmosta, vaatesuunnittelija. Elikkä on Italiassa opiskellut vaatesuunnittelua ja tullut takaisin tänne Pohjanmaalle. Ja viime vuonna olin muodihuipulle kilpailussa mukana ja sitä kautta sitten pyydettiin mukaan. Joo, no mä oon Aleksi Annola Lapualta. Mä opiskelen tällä hetkellä lukiossa ja oon tanssinut 7-8 vuotta. Sitten mä oon tällä hetkellä Potapokossa tanssijana ja sitten mua pyydettiin opettamaan tähän mukaan. No minähän en oo tanssinut ikinä. Periaatteessa opetellut tanssimista, että jotakin pientä salsaa harjoitellut, mutta siihen se on jäänyt. Ehkä kaikki on uutta. Mm. Kyllä meillä niinku ihan kuitenkin harjoitukset on mennyt hyvin. Että joo. Pientä rytmin kanssa ehkä pientä kattomista. Niin, mutta rytmi ja rytmitajua. Mutta muutenhan. Pitää säätää vielä. Mm. Mutta sillä lailla on ihan niinku kivasti, että mitä enemmän koreografia, niin sitä kivempi tietenkin mennä eteenpäin. Ja Aleksi on tosi hyvä opettaja. Nuoresta iästä huolimatta, niin on kyllä kärsivällisyyttä, että kun ne askeleet ei mene aina kohdalleen, niin sillä on ollut niin kiva tulla. Että ei ole heti, että meipäs opettelemaan, vaan ihan niin kuin on ollut sillä kiva. Kiva tulla treenaamaan ja ollaanko me nyt 1-3 kertaa viikossa harjoitellut? Ollaan, miten verran jotain. Suurin piirtein. Semmoinen 1,5 tuntia yleensä kerralla. Niin.